Pist vähän volaa, kuuluu sit YouTubeenkin toi musa. Ei tarvii ite tehdä sitä äänittää erikseen. Muuten jatkas, mutta kunto on vitu huono. Kerro vähän tästä muurauksesta nyt, että... Tää on vähän niinku tanssis vettä päällä. Hei, miten sä nyt? Kerro, minä! Miten mä nyt lähtin sitä järkevästi puhumaan, niin kuultiin siihen täysinäiseen. Tuleeko siihen nyt täysinäinen, mikä siellä manikko on täysin? Mitä siinä on nyt niinku kaksi täysinäistä? Mitä siinä niinku Mä muutin niin, että tähän piti tulla. Mikä olisi nyt järkevästi. Oot tää nyt oikein, oo! 1, 2, 3, 4, täysin! Oot täysin! Voit kattoo noin!